Hei, huomenta täältä Salamenkylästä Viemen järven rannalta. Kesä on ollut kovin sateinen ja runsaita vesimääriä tässä tullut. Mutta jää yhtenä kesänä muistoihin. Tässä maasaunaprojektissa ollaan nyt edetty seuraavaan vaiheeseen. Betoniharkot ja laastit on liittyneet toisiinsa ja on syntynyt tässä maasauna. Täyttövaihe on tässä menneillään, eristeet ja muut on asennettu siihen ja nyt tarvitsisi pistää vähän soraa tuohon polvikaarien päälle. Niin meitä tässä on kanssa miettinyt monesta eri syystä tullaan mieleen yhtymiä, että mikä tää paikan nimi on, että pitää sillä lapsella olla tuota joku kohtuuna nimi. Ja mä ajattelin, että monesta eri suunnasta tarkasteltuna niin tullut mieleen aina vaan semmonen persmäki, että ihan lapsuusajan liukumäkilöstä sun muusta. Ja tällä kauhallisella julistan maasaunapoikasen saunaksi persmäki. Evoluutio Suomen valtuuksi. Näinpä tässä sen kummempaa, niin jatkellaan hommia. Pari